Tervehdys kaikille, tervetuloa takaisin Flirtistorin pariin, kun viime jaksossa kysyimme, että uhkaileeko joku häntä, niin mä tein teille kauhean jäynä ja jätin sen kauheaseen cliffhangeriin, mutta nyt päästään eteenpäin ja katsomaan, mitä täällä tapahtuu. Ehkä voimme erehtyä, mutta se ei ole kovin todennäköistä. Tuo ei ole lause, joka lähetetään kaverille. Mun mielestä se ihan hyvin voisi olla semmonen, tai niinku toi on niin out of context, se voi olla ihan mihin juttuun vaan. Voi tosiaan olla, että tulkitsemme viestin väärin. Ehkä jos näkisimme sen kokonaan. Mut me ei nähdä. En usko. Mutta miten kukaan voi kantaa kaunaa Iirikselle? Hän on mahtava, eikä tekisi mitään pahaa kellekään. Paitsi jos hän tekisikin. Eikä sitä muuta tiedä. Jos se on vaan joku kusipää, joka on silleen, hehe, mulla on tällaista teetä Iiriksestä. Ja nyt mä koitan saada siltä rahaa tai jotain muuta, mitä mä tarviinkaan siltä. En tiedä, mutta se on epäilyttävää. Ei nyt Armin on silleen... Pitäisikö meidän puhua hänen kanssaan? Se olisi loogista, mutta en tiedä kaikkea. Niin kuin mitä. Laumotan iltana piiloleikin aikana piilouduin Iiriksen huoneeseen. Jaahas, mutta sehän oli kiellettyä. Minkä sille voi, että kilpailuhenkisyyteni heräsi? Joka tapauksessa piiloudun hänen huoneeseensa ja kun hän löysi minut, olin hänen tietokoneensa vieressä, joka ilmoitti useista uusista viesteistä. Hän reagoi todella oudosti. Miten niin? Ensin luulin, että hän aikoo nirata meidät minut, ja heti sekunti sen jälkeen hän palasi omaksi rennoksi itsekseen. Ehkä vain kuvittelin, mutta en tiedä. Minulla on huono tunne tästä. Intuitioni on kuitenkin ollut väärässä aiemminkin, joten... Okei, edetään toisin. Hetki vain, voin hakkeroida hänen puhelimensa 3 yrityksellä, jotta voimme lukea koko viestin. Osaatko sinä hakkeroida? Minun varmaan tarkoittaa sitä PIN-koodissa salasanaisella. Kokeilen 3 kertaa, jos ei onnaa, niin sitten ei onnaa. Oikeasti keksin vain hänen koodinsa, ei se ole niin monimutkaista, kun tuntee toisen, on vain mietittävä hieman. Katson häntä epäilevästi, hänen idänsä kuulostaa hieman liian sattumanvaraiselta toimijakseen. Anna Felicityn yrittää. Armin alkaa tuijottaa puhelinta puristajan huulensa yhteen. Hän ottaa selfien Duckfacen kanssa. Kaikki tietävät, että Armin pitää videopeleistä, mutta minun etteikö se ei tee hänestä hakkeroijaa. Sä et tiedä, millaisia Felicityn taitoja sillä saattaa olla. Ei olla... Ei ole todellista. Ensimmäinen yritys meni pieleen. Mitä te teette? Sydämeni jättää luonin väliin. Luodin väliin. Armin ei anna säikähdyksen näkyä ulospäin. Löysimme Iireksen puhelimen. Olisin kuitenkin toivonut, että hän olisi valehdellut. Oikeastikko? Hän tulee olemaan todella helpottunut. Hän on etsinyt sitä kaikkialta tunnin ajan. Ai, sä oot laskenut. Tulkaa, viedään se hänelle. Me viedään se sille, sä meet jonnekin muualle. Katson Arminia alentuneelle ennen kuin lähdemme huoneesta. Ja Iiris löytyy mistä? No täällä ei nyt kai vissiin lue, että missä Iiris on, mut... Koitetaan nyt sitten kaikkialta etsiä. Et varmasti loppuu tuomita pisteet. Annan Melodin siirtyä kävelemään edellä meidän nappaan Arminia käsivärästä kiinni. Miksi sä kerroit Melodille, että meillä on Iiriksen puhelin? Meidän hän piti katsoa viestiä. En tiedä, en miettinyt asiaa, meidän on keksittävä jotain nopeasti. Ehkä, mutta ihan oikeasti, emme voi lopettaa tähän. Me ollaan jo liian deep into this shit. Tiedättekö, mistä voimme löytää Iiriksen? Ei mitään tietoa. Kuulemme takaamme pieniä askeleita ja meidät keskeytetään. Melody, hieno, että löysin sinut. Loistava ajoitus, herra rehtori. Voinko auttaa jotenkin? Minun on puhuttava kanssasi toimistossa, niin onko sinulla hetki aikaa? Tietenkin. Hän kääntyy meidän puoleemme. Pärjäätte varmasti ilman minuakin. Ei me pärjätä. Juutatakai. Loistavaa, voimme sittenkin katsoa viestiä. Melody lähtee rehtorin kanssa. No niin, yritä keksiä koodi. Ei täällä menetämme mahdollisuus, jos joku yllättää meidät uudelleen. Olet varmasti oikeassa. Etsitään jokin rauhallinen paikka. Where would that be? Täällä ei ole ketään, just. No tänne voi tulla joku ihan piankin. Täydellistä, voimme siis jatkaa. Armin ottaa puhelimen taskustaan. Puhelimeni? Ai ei. Olitte siis te koko tämän ajan? Ei. Mitä oikein selität, Iris? Me juuri löysimme tämän puhelimen. Onko se siis sinun? Juu. Vittu, se itkee nyt päänsä irti. Iiris! Ennen kuin ehdimme sanoa, miten Iiris alkaa kyynelehtiä edessämme, miettimättä kierrän käteni hänen olkapäilleen. Kerro meille, mitä on meneillään. Haluamme auttaa sinua. Ei se ole mikään suuri asia sitä vain, että saan huonoja arvosanoja tällä hetkellä. Mitä? Historiassa sain todella huonon arvosanan viime testistä. Oletko noin huonona yhden arvosanan vuoksi? Ehkä se on iso asia Iirikselle. Joudun vielä uusimman kurssin, jos en pidä varaa, niin en halua uusia kursseja. Rauhoitu siten hänen selkänsä rauhoittaakseni hänet. Ehkä voimme pyytää Nathalia auttamaan sinua, hän auttoi Kimiäkin. Emme voi pyytää häntä auttamaan taas jotakuta, me voimme auttaa sinua, Iiris.
Me hakataan se historiaan vaikka te vain, mutta oletteko varma, onko teille hyvät arvosanat? Kyllä, minä pärjään ihan hyvin, ehkä Priya tai joku muu olisi kuitenkin. Älä ole niin vaatimaton, Nande. Sinulla on oikein hyvä arvosana historiasta ja niin minullakin. Hän katsoo minä merkittävästi, mitä hän oikein yrittää. Okei, no tuota. Ehkä se yrittää sitä, että me mentäis Iiriksen luokse ja sitten me hakkaudutaan sen kodeille ja sitten me luettais, mitä helkkaria siellä tapahtuu. Me voimme pitää sinulle kertauskurssin sun luona sun makkarissa silloin, kun sä oot vessassa ja me ollaan lukittuna sun huoneeseen sun tietokoneella. Ai missä, koulun työhuoneessa vai nyt sä sanoit sen luo? Ei se ole hyvä idea, paras paikka jossain, missä tunnet olisi rennoksi ja turvalliseksi. Mutta missä? Vaikka sinun luonasi. En tiedä, miten hän juoni, mutta minulla on huono tunne tästä. Haluatteko te tulla meille, mutta eikö siitä olisi liikaa vaivaa? No vittu ei. En pienin vastaan, meidän pidemme koristaisi, se on siisti paikka. Ja sun tietokoneesta. Voimme nähdä vaikka tänä iltana. Mitä nopeammin autamme sinua, sen parempi. Minä, niin ehkä. Käykö se sinulle, Ande? No, minun on kill yourself. Hän on vähän vihainen. Hän nipistää minua huomaamattomasti. Mistä vetoo, että se on silleen, miksi sä olit Armanin kanssa Eriksellä? Oliko teillä kuin kolmen kimppa tee vihainen kenttiin? Hän nipistää minua huomaamattomasti. No, mä luin sen jo. Okei, kyllä se käy. Okei. Kiitos kaverit, olette todella ihania. Sen katse kirkastui. Hän lähtee luokasta pyyhkien kyyneleensä. Armin aukaisee suunsa sanoakseen jotain, mutta puristan päätäni ja odotan, että Iris loittonee hieman. Mitä sinä oikein teet? Tulen vaikuttamaan todella typerätä antaessani hänelle historian tukiopetusta. En todellakaan ole paras. Älä huolehdi, en oikeasti tarvitse tukiopetusta. Miten niin? Hän selvästi valehtelee. Ei minusta vaikuttanut siltä. Ihan oikeasti. Itkisitkö sinä huonon arvosanan vuoksi? En varmaankaan, mutta Iiris, tiedät varsin hyvin, että Iiriksellä on muita ongelmia kuin historian arvosana. Okei, minulla on epäilykseni, on kuin se arvosana olisi vain ollut viimeinen pisara. Niin, jotain sellaista. Älä hermanu, kahdestaan olemme voimakkaampia. Mitä tehdäksemme? Mitä oikein juonit? Minä tutkin hänen tietokoneensa silmiin, kun sinä annat tukiopetusta. Oletko varma, että pystyt siihen? 100% varma. Mä tarvitsen 101. Ja minä luotan siihen, että onnistut pitämään Iriksen kiireisenä legendaarisen luovutasi avulla niin kauan kuin täytyy. Lupaan tehdä parhaani. En tunne oloani kovin rennoksi. Taas olen sekaantunut asiaan, joka ei kuulu minulle. Mutta vaistoni kertoo, että Iris pystyy selvittämään. Ei. Iris ei pyke. Armin, mitä jos sen sijaan, että juonisimme hänen selkänsä takana, kertoisimme hänelle epäilyistämme, voisimme yrittää saada hänet uskoutumaan meille? Mehän yritimme sitä juuri ja hän keksi tarinansa huonosta armosanasta. Hän ei ole valmis puumaan, minun on otettava häntä muulla tavalla. Myönnyn lopulta. Mitä jos Iriksen ja mun suunnit kärsii tästä? Armin vaikuttaa varmalta itseltä. Oliko se varmasta? Varma. En mä tiedä. Onneksi en ole yksin tämän asian kanssa. Päivän päätyttyä menen odottamaan Arminia ja Iriksen koulun eteen. Ilmoitin vanhemmilleni tulevani kotiin myöhemmin tänään. He kertovat aikovansa mennä viettämään ravintola-iltaa ja käydä sitten elokuvissa. Eikä mua pyydetty mukaan. How dare they? He tulevat kotiin varmasti paljon myöhemmin kuin minä. Eli mitäs me nyt tähän? He eivät varmasti ole kaukana. Oletteko te valmiita? Mennoksi kapteeni, kerron äidilleni ja veljilleni, että te olette tulossa. Oh, saattaa olla vaikea suorittaa, missä olette kaiken onnossa kotona. Mennäänkö me bussilla? Pitäis meidän puistoa. Pysyttekö perässä? Kotini on täällä päin. Juokseeksi tai jotain? Iiris johdattaa minut kotiinsa asti. Olemme jo unohtaneet reitin. Nyt on pimeää. Hän vaikuttaa rennomalta kuin koko päivän aikana. Luulen, että minun ja Arminin seura teki hänelle hyvää. Täällä ollaan, voitte laskettava reina minä, jos syötäisiin meitä valipäläinä, kun aloitamme. Vilkaisen Arminin ja pakkohan nyt on syyä. Juu, miksei, kiitos. Tulkaa, näytän teille, mitä meillä on. Mitä voisimme syödä? Iiris alkaa tutkia keittiön kaappeen. Miten olisi vaikka tiskiainetta? Käyvätkö mehuja keksit teille? Ne käy aina. Niitä on edelleen jäljellä juhlistamme. Eikö boolia jäänyt yhtään? Ei, se oli juhlia varten. Minä vain vitsailin, rentoudu vähän. Hei, lapset, mukava nähdä taas teille täällä. Hei, tulette auttamaan Iiristä. Niinkö? Se on todella suloista teiltä. Jep, olemme loistavia historiassa. Olen niin kiltti, harmin älkeä liioittele. Hieno. En hän seitä enempää. Kuulossa on karkkia, jos haluatte. Jaas, queen! Kiitos, äiti. Siirrymme olohuoneeseen mehun ja keksen kanssa. Feed me, mother. Siirrymme olohuoneeseen. Istuudemme olohuoneen pöydän ääreen rennossa tunnelmassa. Juttelemme iloisesti syöden keksejä, rusk. Unohdan melkein, missä tilassa Iiris oli iltapäivällä. Se oli tilois. Minun täytyy tehdä yksi asia huoneessani. Aha. Voitte mennä vaikka terassille siksi aikaa. Voimme opiskella sitten siellä. Ihan miten haluat. Mitä sinä aiot tehdä? Tönäisen häntä kyynärpäälläni. Tarkistan vain sähköpostin. Etkö voi katsoa niitä kännykälläsi?
Tulee Armi mennä ulos aloittamaan. Mutta en halua mennä ulos, siellä on ulkoilma. Minä haluan mennään. Iris lähtee huoneeseensa meidän noustessa ylös. No what the fuck? Oletko ihan sekaisin? Tahdikkuutta, Armin. Tahdikkuutta. Hei, minä vain yritän ravistaa hänestä tietoja ulos. Hän ei kaipaa mitään ravistelua, ei ainakaan ennen kuin tiedämme enemmän. Miten ajattelit toimia? En tiedä vielä, menen tilanteen mukaan. Bitch, have a plan. Toivottavasti keksit jonkin hyvän suunnitelman Iriksen äitin kotona. Kyllä se siitä, älä huoli. Okei, mutta olen niin kiltti ja pidän varsin. Ilmeisesti Iris on edelleen huoneessaan. Mennäänkö hakemaan hänet? Jaas, minä menen pysy siinä toistaiseksi täällä. Kiitos luottamuksesta. Luotan sinun kyllä, mutta ei hänen hakemisensa tarvita kahta. En halua, että hänestä tuntuu, että ahdistelemme häntä. Hän on lapsellinen, parempi, että minä menen. Minä sanoin, että pysy rauhallisena. Pysy rauhallisena on positiivinen vastaus. Pidän siitä, kun näytät, että sinulla on auktoriteettia. Mä olen dominatrix. Se tekee sinusta entistä suloisemman. Se tekee musta pahan ämmän. Pyörätän silmäni. Hän on rasittava. Armin suostuu jäämään istumaan olohuoneeseen sillä välin, kun menen hakemaan Iiriksen. Iris! Pikku Iris! Koputan Iriksen ovea epäröiden. Niin. Iris, Ande täällä, etkö sinä tulekaan? Juu, tulee minun leikästä enää kauan. Okei. Okay. Onkohan tulossa vai ei? Hän sanoi, että tulisi pian. Haluan jo mennä katsomaan viestiä. Boy! Jos hänellä kestää noin kauan, niiden täytyy olla. Sujuuko kaikki hyvin? Missä Iris on? Huoneessaan hän tulee varmasti kohta takaisin. Hienoa. Minä menen ostoksille Tomaksen kanssa. Mene. Kertokaa Iriksille, että tulen takaisin tunnin tai kahden päästä. Meilläpä on aikaa. Onko minun pakko tulla? Minä voisin auttaa tukiopetuksen antamisessa. Boy, mitä sä tiedät lukion historiasta? Sinä saat auttaa minua, pikkuvitsiniäkkä. Tule mennään. Tomas seuraa äitiä laukustain. Odotamme Arminin kanssa 5 minuuttia pidempään. Hän ei välitä meistä lainkaan. Minä menen hakemaan häntä. Odota, minnekin tulen. Täällähän sinä olet. Eikä hetkeäkään liian aikaisin. Nyt on se, mitä sä tarkoitat? Anteeksi, juttelin kaverin kanssa. Ei se mitään, laitetaanko? Juu, mennään istumaan. Saatana, kun kaikkialle pitää kävellä ihan ihte. Terassi on hyvä paikka. Juu, täällä on mukavampaa. Ei, täällä on kuuma, mennä sisälle. No, mistä aloitamme? En oikein tiedä. Mitä et ole ymmärtänyt? Minä voin näyttää. Hän aukaisee suuren kansionsa, joka on täynnä irtonaisia papereita. Bitch, your problem is, että näin on järjestyksessä. Tämä ei tule olemaan helppoa. Luemme yhdessä viimeisen tunnin asiat, jotta saisimme selville, missä asiassa Iris tarvitsisi apua. Hänen kysymyksensä olivat sekavia ja minulle kesti kauan tajuta, että hän oli saanut huonon arvosanan maantiedossa, eikä historiassa. En tiedä, mitä muuta kannattaa tehdä, kun käydä kurssin asiat läpi järjestyksessä. Armin, jos ei tosiaan ajatella meitä paljon. Minun täytyy käydä vessassa. Tulen pian takaisin. Oi ei, onko tuo paras tekosyy, jonka hän keksii menekseen Iriksen koneelle? Iris alkaa heti epäilemään jotain, jos hän ei tule pian takaisin. Toisesti hän tulee edes hoitamaan asian nopeasti. En tiedä, kuinka kauan siinä voi kestää. Hän iskee minulle silmää ja katsoi hänen katovan sisälle. No, missä kohtaa me olimmekaan? Voimme pitää tauon, jos haluat. Eikä, minun keksittävä jotain tekemistä. Et sinä sitten siten opi sosiaalista eriarvoisuuksista Euroopan unionin välillä? Joo, puhutaan jostain muuta kuin maantiedosta. Hyvä on, voisimme liikkua hieman. Me ei liikuta yhtään mihinkään. Nyt odot ihan hetki. Me puhutaan nyt jostain muusta kuin geografiasta. Se sopii. Näetkö mitä minulle tapahtui ruokalassa? Olisin voinut keksiä mukavamman aiheen, mutta en ilmeisesti ole kovin hyvä improvisaatiossa. En nähnyt itse, mutta kuulin siitä kyllä. Eihän sinua sattunut. Ei, olen jos ei puhuta ekosta, niin oliko se ämpärin tekosia? Olen aina tullut hänen kanssaan ihan kohtalaisen hyvin toimeen, mutta olen pettynyt häneen koko ajan enemmän. You and me both, sister. Iris, menettää positiivisena tässä. Asiat muuttuvat. No kyllä, se oli Amber. En usko, että hän tulee muuttumaan. En enää edes yritä tulla toimeen hänen kanssaan. Minä yrittäisin lietsoa sotaa, mutta tämä peli ei anna. Jotkut vain ovat ilkeitä. Emme voi mitään asialle. Mitä jos menisimme istumaan puutarhakeinuun kauas koulupapereista? Mitä sanot? Hänen kasvonsa kirkastuvat välittömästi. Loistava idea. Istuudumme puutarhakeinuun. Kun olen täällä, minusta tuntuu kuin minulle ei voisi tapahtua mitään. Näin hymin nousevan hänen kasvoilleen. Mutta siitä seuraa välittömästi ahdistuneisuus. Iris, mitä meneillään? Jokin on vinossa. Myönnä pois. Ei ole. Mietin vain huonoa historian arvosanani. Maantiedon. Niin, siis maantiedon. Hän alkaa liikuttaa keinua hermostuneena. Mutta missä Armin on? Hänellä kestää aika kauan käydä vessassa. Maybe he's taking a two. En tiedä. Menen katsomaan, missä hän viipyy. Ei odota jättään ja lepää hetki. Minä voin mennä. Tämä ei ole normaalia. Minä menen katsomaan. Oh crap, oh crap, oh crap, oh crap. Ei ole tollista. Ei mä pidä kiinni. Tiesin, että näin tulisi käymään.
Mä toivon, että se tulee vastaan niinku sieltä. Minun kestävä jotain voittaakseni aikaa. Kuulitko tuon äänen? En kuullut mitään. Kuulin jotain keittiöstä. Tule. Minun kestävä jokin teko syy nopeasti. En tiedä miten yrität, Ande, mutta käyttäydyt oudosti. Se kuului täältä. No minä menen hakemaan Arminin. Tosi hyvä idea, Ande. Voi paska. What to do, what to... Iilis kävelee nopeasti käytävää kohta. En keksi mitään muuta, joten teeskentelen aivastamani kuuluvasti. Toivottavasti Armin ymmärtää äänimerkkini. Iilis ei ainakaan reagoinut siihen mitenkään. Voi paska. Oi paska paska. Joo joo, tulen pian kotiin. Kai sinä pärjät pari sekuntia ilman minua. Oh, näyttää siltä, että Armin on puhelimessa. Nähdään pian Aleksi. Hän lopettaa puhelin. Huh, se oli Aleksi. Siltä kuulosti. Ai, olitko puhelimessa? Juu, Aleksi aina tarvitsee minua, kun en ole paikalla. Sellaista se kai on, kun on kaksonen. Entä Iiris, meidän pitäisi auttaa häntä maantiedon kanssa. Aleksi liioittelee. Sanotaan tää, koska se auttaa kaikkia. Olet niin huomaavainen, Ande. Jee, yeah, ups. Mutta kyllä se tästä. Te otatte minua jo paljon. Oikeasti emme edenneet paljon yhtään. Niin olen samaa mieltä, kaikki tulee sujumaan pian paremmin. Okei, tuo vihjaus oli varmasti minua varten. Kuinka kivasti sanottu, Armin? Kiitos! Väitän vastaan, sillä haluan jo tietää, mitä Armin sai selville. Lähdetäänkö me nyt kotiin vai mitä tapahtuu? Mihin mennään? Iiris saattaa mennä iloisena ovelle. Minusta tuntuu, että onnistuimme loppujen lopuksi lohduttamaan häntä. Lähdemme Iiriksen luota yrittäen hillitä itsemme. Luulen, että hän on yhtä kärsimätä kuin minä. Voidakseni kertoa löydöstään. No niin, äkkiä. No. Hän katsoo ympärillemme epäluuloisena. Odota, mennään vielä hieman kauemmas, että voimme olla varmoja. Varmoja mistä? Armin, odota! Aimo! Mihin suuntaan? Oho, tämä oli hyvä paikka jutella. Oletteko jo lähdössä, sujuuko opiskeluunne hyvin? Juu, oikein hyvin. Emme olisi voinut opiskella paremmin. Lopeta jo tuo liioittelu, olen niin kiltti. Anteeksi, mutta meidän on kirjoitettava. Nähdään pian. Nähdään, Ande. Mä kuljen taas joku 500 vuotta, että mä sain tulla tänne. Voimme varmasti puhua täällä. No, me käytiin täällä varmaan 2 kertaa aikaisemmin, mutta silloin se ei varmaan kelvannut. Koulun edessä oletko ihan varma? Älä huoli, ei täällä ole enää ketään tähän aikaan. No, se ei ollut kaunista luettavaa. Mitä tarkoitat? Kerro, jäin pystyä enää odottamaan. Joku haluaa pahaa Iirikselle, kyseessä tosiaan oli uhkailusta. Okei, eli mikään ei johda mihinkään. Eli tiedätkö, kuka niitä lähettää hänelle? Uhkauksia, millaisia uhkauksia? Mutta miksi, mitä hän on tehnyt? Kysytään, että mimmoisia. Joku lähettää hänelle tuntemattomana viestiä kesken häntä tekemään jotain asioita uhkaamalla paljastaa jotain hänestä. En kuitenkin tiedä, mitä hänellä on Iiristä vastaan. Mitä hän pyytää Iiristä tekemään? Ei kovin kivoja juttuja Iiriksen kannalta. Hän on täytynyt esimerkiksi mennä kävelemään tyhjälle kadulle yöllä turhan takia saada huono arvosana tietystä aineesta. Se selittää asian. Jep. Yritän saada selville lisää, mutta Armin ei ollut tarpeeksi aikaa lukea kaikkia Iiriksen saamia viestejä. Meidän on tutkittava viestejä tarkemmin laitoin ne USB-muistitikulle. Girl! Armin is packing. Mutta ei tänään, olemme tehneet jo tarpeeksi yhdelle päivälle, vai mitä mieltä olet? Se on totta. Näytän ne sinulle, kun meillä on hetki aikaa. Näytä. Nyt minä täytyy mennä kotiin. Ymmärrän, puhutaan tästä siis myöhemmin. Jep, nähdään. Itse asiassa. Voi vittu. On hienoa, että otamme Iiristä yhdessä. Ai jää. Se antaa meidän mahdollisuuden viettää enemmän aikaa kanssasi. Boy! Olen varattu nainen. Älä näytä tuollaiselta, nähdään myöhemmin. Ei nähdä. Tämän päivän tapahtumat onnistuivat laskemaan mielialaani. Tiedän, mitä tarvitsen juuri nyt. Viinaa. Haluaisin, että kenttä olisi täällä. Katson kelloa. Vanhempani eivät ole tulossa kotiin ihan heti, joten minulla on vielä aikaa. Booty call. Miettimättä asiaa sen kauemmin, soitan hänelle kutsuakseni hänet tänne. Haluan tuntea oloni turvalliseksi, enkä olla yksin. It's not like joku uhkaa sun henkeä. Hän suostuu kutsuuni heti. No kai. Hienoa, nyt olen hermostunut. Miksi? Eivät asiat kuitenkaan voi mennä huonommin kuin viime kerralla. Toivottavasti vanhempani eivät tule etujassa kotiin tällä kertaa. Aha, kenttin saapuu varmasti pian. Boy! Pitääks mun kävellä vittu edes takaisin? Tuolta hän tulee, koska mä en voinut jäädä tuonne ulos seisomaan. Tää peli on niin ekstra. Halaamme toisemme sanomatta mitään. Onko jokin vinossa? Näytä surulliselta. Älä huoli, olen vain hieman huolissani yhdestä asiasta. Tule, mennään sisälle juttelemaan. Ja sinnekin pitää kävellä, koska nää ei osaa itse mennä. Olen iloinen päästessäni huoneeseeni. Täällä tunnen oloni hyväksi, kaukana muista heidän juonistaan. Selvästi rennompana kuin aikaisemmin kenttin istuu sängylläni. Teen samoin hieman jännittyneempänä sydämeni haketessa rinnassa. Hän ottaa käteeni käsiinsä iloisena. Olen iloinen, että soitit minulle. Booty callit on kivoja. Halusinkin nähdä sinut.
alasti. No, mitä halusit kertoa minulle? Sanotaan vaikka, että joudun kohtaamaan ihmisten ilkeyttä ja typeryttä 2 kertaa liikaa tänään. Puhutko ämpäristä? Muun muassa en muuten nähnyt sinua lounalla tänään, kun hän nöyrytti minua jälleen kerran. Anteeksi, söin myöhemmin, koska minulla oli muuta tekemistä. Olit se joku muun horonka? Priya kuitenkin kertoi minulle kaiken. Ai niin, näinkin teidän lähtevän yhdestä luokasta. Mitä te menitte tekemään? Tämä saattaisi vähän mustasukkaisia sukkia. Vähän pukea ihmisten jalkoihin, joten meidän on nyt valittava viisaasti. Okei, eli siinä ei sitten näköjään ole niinku tiettävästi mitään negatiivista eikä positiivista. Mä kysyin, että mitä ne meni tekemään. Hän selitti, mitä tapahtui hieman yksityiskohtaisemmin, koska se ei ollut kovin helppoa tunnin aikana. Voin kuvitella, että hän haluaa varmasti tehdä sen loppuun, mitä aloitti Amberille kohta enää hiuksia. Jee, yeah, Priya snatchaa sen weavin. Snatchaa sen edget myös. Se olisi kyllä näkemisen arvoista. Sen pitäisi olla mun tehtävä. Mä voin tehdä sen Priyan kanssa. Otan hänen kasvonsa käsin ja suutelen häntä niin hellästi kuin pystyn, ja hänen läsnäolonsa tekee minulle niin hyvää. Ja sitten on Iiriksen tapaus. Iiriksen. Kerron hänelle kaiken matkapuhelimesta alkaen aina siihen asti, mitä teimme vähän aikaa sitten Arminin kanssa. Armin taas roikkuu sinussa kiinni. Hän on todella pahasti väärässä, jos hän luulee, että en ole huomannut. Lopeta, Armin ei toimi sinua vastaan, ei hän edes tiedä, että olemme yhdessä. Armin olisi paitsi ainut, joka pystyi menemään Iiriksen koneelle. Älä kuitenkaan väitä, että hän olisi tyytyväinen siitä. No ehkä se ei ole, tai siis on, mutta niin. Mikä on seuraava vaihe, miten voimme auttaa Iiristä? Meidän on kerättävä johtolankoja saadaksemme tietää, kuka viestejä lähettää. Meidän on käytävä kaikki viestit läpi. Aion auttaa teitä, älä kädessä yritä estää minua. En pystynyt kuvittelemaan jatkamaan tutkimusta ilman sinua. Oletko varma, että haluat sekaantua asiaan? Mikä auktoriteetti? En pystynytkään kuvittelemaan jatkamaan tutkimusta ilman sinua. Etkä? Olet henkilö, johon luotan kaikista eniten, joten tietenkin haluan hoitaa tämän kanssasi. Mutta sanoin sen myös, jotta saan kuvan. Tällä kertaa se on hän, joka kumartuu huutelemaan minua innokkaasti. Tietämättä tarkalleen, miten huomaan olevin sängyllä kenttinen kanssa täysin kietoutuneena toisiimme. Jee! Kiinalainen. No ei, rasistinen juttu. Minulla on anime silmät, jatkamme eteenpäin tämän kivan kuvan saattelemana. Pysymme huoneessani ainakin tunnin halaten toiseemme. Mukavaa. Pikkuhiljaa ahdistunutuuteni katoaa. Jee! Olen varma siitä, että kuka tahansa viestien lähettäjä onkaan, hän ei tule selviämään kovin pitkään meidän laistamme tiimiä vastaan. Jakso. Girl. Ei mulla enää pelottavaa. Kauhistus. Kauhistuksen kanahäkki. Katsotaan mitä tapahtuu nyt, kun ekaa kertaa tulee silleen, että sulle ei ole enää mitään. Hienoa, suoritit viimeisen suomenkielisen jakson. Tällä hetkellä on enempää jaksoa saataville, eikä tulekaan suomeksi. Odottaessa siis voit pelata minipelejä tai uusia, vaan aiempia jaksoja. Seuraa Facebook- ja Twitter-sivuimme, jotka kuitenkin terminoidaan heti pian. Pysyäksesi ajantasalla seuraavan jakson julkaisupäivästä. Että niin. Tää oli sitten viimeinen jakso suomenkielistä flirttistoria. Nähdään sitten Jenkkiservillä, perkele. Kiitos tosi paljon, kun olit mukana viimeisessä suomenkielisessä jaksossa. Ja nähdään taas englannin minun karkkirakkauteni parissa. Joten siihen asti, moi moi!